Merja Satulehto, miltä sottiisi muus on tähän mennessä näyttänyt? Olen no tosiaan siis on aivan hirvittävän positiivisesti yllättynyt tästä tapahtumasta. Siis järjestelyt on toiminut hirveän hyvin ja siis ennen kaikkea tuo niin nuorten riemu ja into joka paikassa, niin se on aivan niin käsin kosketeltavan mahtavaa. Ja kaikki nämä ohjeistoiminnot myöskin, mitä tähän tapahtumaan liittyy, niin on, on, tosi hienoa. Kyllä nuoret ansaitsevat tällaisen tapahtuman. No, olet mukana tuolla Raadissa. Niin, mikä on parasta siinä raatilaisena olemisessa? No kyllä se on se suora vuora, vuorovaikutus tanssijoiden kanssa. Ja se, että ehkä pystyy tuleville tanssitähdille kenties jakamaan sitä omaa kokemusta ja, ja ehkä vähän sitten helpottamaan myöskin sitä heidän tulevaa polkuaan sillä tanssin parissa. Että antamaan hyviä vinkkejä sille, että kyllä mä että se vuorovaikutus on varmasti se paras. Mitä koet, että mikä sun rooli on siinä raadissa? No oikeastaan liittyen tuohon edelliseen vastaukseen, että, että kyllä se se ilman muuta on, että antaa hyviä, hyvää rakentavaa palautetta nuorille, jonka avulla voivat sitten kehittää omaa tanssijuuttaan, taiteilijuuttaan ja, ja ehkä saada uusiakin ajatuksia siitä, että millä tavalla sillä tiellä voi edetä. No, loppu vielä kysymys, niin mitä tanssi sinulle merkitsee? No, tanssi on elämäntapa. Mä olen yli 30 vuotta tanssilla itseni elättänyt, niin se on tanssi, se on harrastus, se on työ. Se on elämäntapa. Se on kaikki. Kiitos. Ole hyvä.